Täällä Munkkivuoren kirkolla kokoontuu 90-vuotiaiden keskustelukerho. Mistä 90-vuotiaat puhuu keskenään? Entisistä harrastuksista. Se on ensimmäinen ainakin, kun tapaan tuota samanikäisiä tai plus miinus 90-vuotiaita. Niin harrastukset ovat ainakin yksi tärkeä ja myöskin totta kai kysytään, että kuinkas voit? No kun on täyttänyt 90 vuotta, niin kuluuko aika hitaasti vai nopeasti? Nopeasti. Nopeasti minustakin. Nopeasti. No päivät ja viikot ja vuodet on mennyt entistä nopeammin. Niin minäkin kyllä sanoisin, että nopeasti. Nopeaa tämä on. No miltä tuntuu olla 90-vuotias? Vai muistaako sitä ikää edes ollenkaan? Ei sitä oikeastaan muista. Ei se ole niin tärkeä mitenkään. Että mä ainakin usein ajattelen, että mä voisin olla 80-vuotias, varsinkin siellä kun mä Lapion kanssa äärän tai sitten kesällä puutarha töissä. No haluatteko elää 100-vuotiaaksi? Totta kai. En mä erikoisesti ajattele sitä. Kyllä. No. Sitten tavataan täällä. Tavataan täällä.